No niin, arvon heimolaiset ja muut kanssakulkijat. Tänne nyt teknisten haasteiden takia täältä tulee meidän tämän päivän suunniteltu live-lähetys tällä lailla tallenne muodossa, mutta tilanne hanskassa suunnilleen. Eli aulaemäntä Martina Vanhasi täältä toivottaa tervetulleeksi Henna-Marian. Hienoa, että pääsit linjoille ja vihdoin ihan niin kuin näkyvästikin linjoille. Kiitoksia Saana. No niin, nyt me saadaan tämä meidän keskustelu ilmoille. No näin, vähän kiertotietä, mutta ei se haittaa. Otetaanko ihan alkuun semmoinen pikkunen, että varmaan siellä on teikäläisen naama monelle tuttu, mutta jos ei jollekin olekaan, niin kuka se Henna-Maria sitten on? Joo, mikä ettei. Eli aktivistina varmasti monet mut tuntee. Se on ollut semmoinen iso elämäntehtävä viimeiset parikymmentä vuotta, mutta itse asiassa mun työ on kasvilääkkeiden ja sielunhoidon parissa, eli olen kansanparantaja ja koulutuksen siihen olen saanut tuolla Perun sademetsässä. Ja tällä hetkellä sitten Kotiinpaluuheimossa puheenjohtajana, että 3 vuotta sitten se perustettiin tosiaan ja ihana saada edelleen olla mukana tässä yhteisön rakentamisessa. Ja tämä on ollut kyllä semmoinen niin kuin kaikista rakkain projekti itselle niin kuin kaikkiin näistä, jos ajatellaan kaikkia erilaisia tämmöisiä organisaatioita, missä on ollut mukana ja mitä on ollut perustamassa myös, niin tämä heimo on kyllä semmoinen niin kuin rakkauslapsi itselle. Ihanaa, koska sä oot ollut niin monessa mukana, ja jos tämä nousee niin kuin sieltä rakkauslapseksi, niin sanotaanko, että aika kova. Aika Kyllä. kova. No nyt sitten tosiaan meillä oli aiheena alkuperäiskansat murroksessa ja vähän terveisiä sieltä Etelä-Amerikasta. Te olette ollut reissun päällä taas nyt alkuvuodesta ja sieltä olisi sitten jotain kerrottavaa matkan varrella. Kyllä. Joo, kyllä. Se on ollut tosi mielenkiintoista. Tuntuu, että on sillä lailla niin kuin etuoikeutettu asema ollut, kun on saanut nähdä jotenkin sitä murrosta, että miten siellä niin kuin alkuperäisheimot on elänyt ja samalla sitten myös se niin kuin mielenkiintoinen perspektiivi, että millä lailla länsimaalainen kulttuuri on alkanut vaikuttaa enenevässä määrin niin kuin heidän elämäänsä ja heidän yhteiskuntiinsa. Ja joka vuosi, aina kun sitten me palataan sinne viidakkoon, niin saa sellaisen stillikuvan siitä, että okei, mitä on tässä vuoden aikana muuttunut. Ja se on ollut tosi kasvattavaa ja myös jollain lailla niin kuin semmoista puhuttelevaa ja herättelevää. Ja nyt varsinkin tämä viimeisin reissu oli semmoinen, että teknologian vaikutus on alkanut näkyä niin kuin enemmän ja enemmän. Ja siitä tietysti sitten tullut myös paljon kysymyksiä, että miten niin kuin teknologia vaikuttaa ihmisiin ja varsinkin luonnon kansoihin. No niinpä. Ja sehän olikin se meidän ajatus tässä vähän pohtia sitä, että mikä vielä on semmoista ikään kuin sitä alkuperäistä ja sellaista, mistä me voidaan sitä oppia, ammentaa ja miten sinne sitten on tullut tämä ehkä länsimaalaistuminen myös. Niin olisiko sulla, tämä on nyt niin laaja aihe, että jostakin kulmasta, kun tätä lähdetään lähestymään, niin haluatko lähteä siitä kulmasta, että mitä se on ollut ikään kuin vaikka sinä aikana, kun te olette käynyt paljon niillä reissuilla, niin mitä se on ollut ja mitä se on sitten nykypäivänä? Että nyt jos se muutos oli erityisesti nähtävissä tällä reissulla, niin mistä lähdettiin ja mihin ollaan tultu? Joo, no se mistä lähdettiin ja se mikä oli itselle sellainen todella avaava kokemus oli jotenkin se, niin kuin, kuinka konkreettisesti siellä näkyy yhteisöllisyys ja ihmisten välinen yhteys. Ja sitten mekin, kun siellä opiskeltiin tosiaan tätä parantamisen taitoa ja niin kuin perinteistä kasvilääkintää, niin se tapahtui semmoisen yhteisön sisällä. Ja siellä on hyvin tyypillistä, että perheet kasvaa niin kuin samoissa kylissä ja suvut on niin kuin ihan fyysisesti lähellä toisiaan. Ja siellä on edelleen siis olemassa nämä heimot. Siellä on esimerkiksi Kukama-heimo, on Shipibo-heimo, on Inka
tai Kichwa-heimoja. Niitä on valtavasti. Esim. Perunkin alueella niin on vielä ainakin 40 niin kuin alkuperäisheimoa. Ja silloin sen heimon sisällä ne kaikki niin kuin tuntee toisensa. Ja siinä on tällainen niin kuin jonkinlainen yhteinen kulttuuri-identiteetti tosi vahvasti heillä edelleen ja myös semmoinen niin kuin erityisosaaminen, että heidät tunnetaan tietyistä asioista, että no tämä heimo, vaikka Matses-heimo, niin ne on perehtynyt johonkin tällaiseen tietynlaiseen vaikka metsästystekniikkaan tai perinteeseen ja no taas nämä Bora-heimolaiset, niin ne valmistaa tällaisia tosi hienoja marakasseja ja taas nämä Kukama-heimolaiset, niin ne tekee tämmöisiä upeita koreja ja niin kuin kaikilla heimoilla on ollut se joku oma käsityöperinteensä myös niin kuin hyvin selkeä, mistä heidät tunnetaan. Ja sitten se tosiaan, että heidän välillä on suuri luottamus ja sellainen niin kuin tiivis yhteisöhenki. Ja se on ollut tosi upeata jotenkin saada ihan kokea henkilökohtaisesti, että miltä se tuntuu olla sellaisessa ympäristössä, että siellä ei ollakaan niin kuin individualistisesti eletä kukin omaa elämäänsä, vaan se on niin kuin semmoinen laaja iso perhe ja jokaisella on paikkansa ja jokainen tuntee semmoista yhteenkuuluvuutta ja merkitystä. Ja sitten se, miten se on niin kuin näkynyt siellä käytännön tasolla, on myös ollut se, että jos sä meet jonnekin, niin siellä selkeästi ihmiset on sosiaalisia ja he kohtaa sinut ja he keskustelee ja hyvin usein siinä niin kuin halutaan tietää, että no mistä sä oot tullut ja aletaan kysymään sun perheestä ja sun heimosta ja sun äidistä ja että siellä ei nähdä ihmistä pelkästään sellaisena yksikkönä, vaan aina sä edustat jotain sitä sun perhettä, sun heimoa. Joo. Ja sitten taas tämän niin kuin, no mä oon nyt 12 vuoden ajan siellä viettänyt joskus suurimman osan vuotta. Tätä nykyään se on yleensä kuukausi pari vuodesta aina, kun mä oon siellä sademetsässä tai Perun alueella vuoristolla. Ja nyt siellä on alkanut näkemään sen myötä, kun siinä on tullut internetti ja on tullut niin kuin teknologian myötä sitten niin kuin semmoinen vähän erilainen elämäntapa ja maailman katsomus alkanut iskostua selkeästi ihmisiin, niin mä oon huomannut sen ihan pelkästään jo siinä sen muutoksen, että ihmiset ei juttele enää samalla lailla. Se on ollut tosi mielenkiintoista, että esimerkiksi siellä kun on semmoisia joki vähän niin kuin ajatellaan, että meillä on joku linja-autot, niin heillä on tämmöisiä jokiveneitä, että siellä ollaan pysäkillä ja odotetaan ja vene nappaa kyytiin ja sitten matkustetaan niitä eri kylien välejä siellä viidakossa ja ennen silloin aina kun sä tuut veneeseen, niin kaikki tervehtii ja sitten yleensä joku siitä alkaa juttelemaan, että no missä päin sä oot ja mihin sä oot menossa ja mitä sä teet täällä Perussa, niin nyt kun sinne on tullut näitä tämmöisiä satelliitti-internet niin kun tällaisia niin kuin mahdollisuuksia, että heillä on siellä viidakossakin jo se netti ja siellä myydään tämmöisiä jotain tosi niin kuin halpoja kiinalaisia erilaisia niin kuin älypuhelimia, että ne on tavallaan niin kuin kaikille saatavilla nykyään, niin ihmiset istuu nyt siellä jokiveneissä niin niiden puhelimien kanssa. Eli ja ne ei samalla lailla kommunikoi, ne ei tervehdi, ne on niin kuin näin. No miten sä koet, että siihen tavallaan, että siellä on ollut sitä erityisosaamista kullakin heimolla ja näin, niin miten sä näet, että tämä ehkä tulee vaikuttamaan tai näkyykö jo se siellä, että häipyykö tavallaan niitä kansanperinteitä ja taitoja, että jääkö ne toisarvoisiksi ja tulee niin kuin tätä, mitä meille täällä on jo niin kuin ikään kuin tuttua, paljon tulee kaikkea höttöä ulkomaailmasta, niin miten sä koet sen? Joo, kyllä se on nyt jo alkanut näkymään, että siellä ollaan lähdetty kehittelemään semmoista vähän niin kuin valtion tarjoamaa perustuloa näille tämmöisille niin kuin luonnon kansoille, jotka asuu siellä vähän niin kuin kauempana. Ja heidän täytyy täyttää joku tietyt vaatimukset, että he saa sitten tämmöisen vähän niin kuin työttömyyskorvauksen tai jonkun. Mutta se määrä rahaa, mitä he saa, niin se on alkanut niin kuin passivoimaan ihmisiä sillä tavalla, että no, eihän hänen tarvi tehdä sitä jotakin niin kuin suurta työmäärää, kun hän saa nyt kerta tämän niin kuin bonuksen, sitä kutsutaan bonukseksi. Siellä on alettu sillä lailla vähän niin kuin ohjaamaan sitä arvomaailmaa pois siitä työnteosta
ja työn arvostamisesta siihen, että hei, sun ei tarvitse tehdä mitään, että sä voit vaan hakea tämän jonkun niin kuin korvauksen sieltä valtiolta. Eli sillä lailla on, niin kuin nyt viimeis kun juttelin paikallisten kanssa, meillä on siellä ystäviä, jotka on myös niin kuin tietoisia tavallaan tästä, mihin suuntaan maailma on menossa, että kaikki automatisoituu. Ja sen myötä tietysti työpaikkoja vähenee niin kuin kaikilla aloilla. Niin he perulaiset siellä, ketä tunnetaan, niin sanoi sitä, että joo, että se näkyy ihan nyt jo siinä, että paikalliset ei kalasta samalla tavalla. Ne niin kuin ei ole enää yhtä omavaraisia, koska he ottaa sitten sen rahan ja sillä rahalla sitten ostaa jotakin. Mutta se on tosi jännä nähdä, että sitten se niin kuin sen myötä, tämmöisen niin kuin mukavuusajattelun myötä, mikä meillä on tosi vahva täällä länsimaissa, niin he pikkuhiljaa alkaa menettämään sitä heidän omavaraisuuttaan. Aivan niin kuin on käynyt Suomen kansallekin. Niin. Kyllä, ja sepä tässä onkin, että mehän olemme myös alkuperäiskansa. Me ollaan asutettu näitä pohjoisen perukoita tuhansia vuosia, siis ainakin yli 8000 vuotta. Ja niin kun, mä muistan silloin, kun mä olin ensimmäistä kertaa Perussa ja mä kävelin siellä Liman lentokentällä ja siellä näkyi tämmöisiä niin kuin todella vahvapiirteisiä, tummaihoisia. Ihan tuntui, niin kuin, että siinä on semmoinen inka, joku kuningastyyli, mutta se seisoo siinä sellaisen hupparin ja Naikin niin kuin lenkkareiden kanssa. Ja tuli ihan semmoinen, että apua, että mitä teille on tehty, että te olette menettänyt jotenkin täysin teidän niin kuin, kulttuurin, että teistä on tehty vaan tällaisia länsimaalaisia. Ja mä jotenkin aina sitä silleen, että apua, että niin kuin podin semmoista jotain surua ja hämmennyksen tilaa, että kyllähän te olette selkeästi edelleen täällä ja niistä puhutaan vähän niin kuin menneessä aikamuodossa. Samoin kuin Guatemalan maijat, niistä puhutaan, että oli aikoinaan maija-sivilisaatio, mutta edelleen he on siellä. He on vaan niin kuin, heiltä on pikkuhiljaa jotenkin vesitetty pois se heidän alkuperäiskulttuuri ja he on niin kuin muuttunut enemmän tämmöiseksi länsimaiseksi ihmisiksi, mutta sitten jossain vaiheessa mä aloin näkemään sitä, kun mä tulin Suomeen, että hyvän aikaa, että niinpä, että mehän ollaan myös alkuperäiskansalaisia. Mitä meille on tapahtunut? Että mä en edes aluksi tunnistanut sitä, että samanlainen kulttuurikato on tapahtunut täällä meillä pohjoisessa. Mutta jotenkin se on niin jo kaukainen asia meille, että me ei edes välttämättä tunnisteta sitä, tai me ei edes niinku identifioiduta Suomen heimoksi tai Suomen alkuperäiskansaksi. No entä sitten, että jos ajatellaan, että täälläkin on aikanaan ollut luonnonrohdot, millä on parannettu ja on autettu terveyttä ja edelleen tietyllä tavalla niitä on käytössä, ainakin osalla ihmisistä, mutta siitä on tullut paljon just niin kuin länsimaisen lääketieteen puolta, niin näetkö sä tämän siellä heidän alkuperäiskansojen puolella, että siellä on ollut vahvana kasvilääkintä, ihan niin kuin normina ymmärtääkseni siellä heimoissa, ja onko sinnekin tullut sitten, että myös tavallaan niitä luonnon antimet, onko ne jäänyt jotenkin vähemmälle siellä, että onko sinnekin tullut omanmaalainen purana kaupan hyllylle tai muuten, että tuleeko tämäkin puoli sitten samalla, miten meillä on tullut? Siis kyllä, siis valitettavasti se on just näin ja se on niin kuin mielenkiintoista nähdä, että millä lailla se heidän arvomaailmaansa on muuttunut ja mä näen, että siihen liittyy tosi vahvasti se niin kuin materiaali, mitä he kuluttaa nykyään niin kuin elokuvien ja sarjojen ja internetin muodossa, että se, miten he näkee oman kulttuurinsa, niin se on alkanut muuttumaan. Että he alkaa näkemään sitä heidän, mikä on ollut ennen semmoinen niin kuin rikkauden ja tiedätkö, turvallisuuden ja ylpeydenkin aiheet. Heillä on tämmöinen tietotaito ja heillä on tällainen omavaraisuus. Niin tällaiseen niin kuin länsimaalaiseen kiiltokuvaan verrattuna moni alkaakin näkee, että tämä on jotenkin vanhanaikaista ja tämä on jotakin köyhyyttä ja meillä ei ole tuommoisia autoja ja kelloja ja teknologiaa ja muuta, että me ollaan jotenkin niin kuin kehityksestä jäljessä. Ja tehän tietysti, miten heistä puhutaankin, että he on niin kuin kehittyviä maita ja he on jotenkin siellä niin kuin tämmöisessä historiassa ja me ollaan nykyajassa. Niin se on alkanut aiheuttaa sitä varsinkin niin kuin nuoremmille sukupolville, että he alkaa vieroksuun sitä heidän omaa kulttuuriaan. Ja moni nykyään jo nuorempi, niin ne ei halua olla missään tekemisissä niiden niin kuin heidän omien
kasvilääkkeiden kanssa, joka siellä niin kuin Amazonin sademetsä, niin se on elävä apteekki. Siellä on siis satoja tuhansia eri lajeja ja ne niin kuin paikalliset ihmiset, jotka edelleen on yhteydessä siihen perimätietoon, niin he tunnistaa niin kuin satoja lääkekasveja siellä metsässä ja ne tietää joka ikiseen asiaan jonkun rohdon. Ja tämä on edelleen tosi nähtävissä silleen sanotaan, että 4-50 ihmiset siellä viidakossa vielä, niin niillä on tämä tieto elossa. Mutta nyt jos aletaan puhua niin kuin 20 ja siitä nuoremmista, niin sielläpä ei olekaan enää sitä samaa tietoa. Eli se on ihan nyt tässä niin kuin viime vuosien aikana alkanut ihan selkeästi katoamaan, siis tosi vakavalla tavalla. Ja sitten siellä on heidän oma se vaikka joku Inka-apteekki, että se on jännästi brändätty siihen heidän sellaiseen niin kuin ylpeään kulttuuriperimään, mutta siellä myydään niitä samoja todella niin kuin vahvoja kemikaalilääkkeitä, jota ei oikeastaan minä en edes kutsu niitä lääkkeiksi, mutta siis aineita, joita täällä meillä niin kuin länsimaissa on. Ja sitten heidät saadaan sillä lailla niin kuin pois siitä tosiaan perimätiedosta ja käyttämään näitä, sitä ihannoidaan, sitä niin kuin länsimaista lääketiedettä enemmän ja enemmän. Mutta totta kai sielläkin on edelleen niitä sukuja ja niitä perheitä, jotka tunnistaa tämän, että hetkinen, että miksi me lähdetään luonnosta pois, että luonto on meidän koti ja luonto on meidän turva. Ja täällä on kaikki, me saadaan kasvattaa sitä, me voidaan kerätä villeinä näitä yrttejä, se ei maksa meille mitään, että he niin kuin tunnistaa tavallaan sen rahaloukun. Että sitten jos lähtee siihen farmaseuttiseen niin kuin kierteeseen, niin sulla täytyy aina olla sitä rahaa, että sä saat sitä hoitoa. Kun taas ennen se ei ole ollut niin. Sä oot saanut sen kaiken hoidon sieltä metsästä ilman minkäänlaista rahaa. Voi että, ei. Tulee ihan semmoinen niin kuin, no, epämukava tunne, että mutta tietysti, että, niin, että, että jotenkin se semmoinen surullisuus siinä, että täällä toi on tapahtunut jo aikaa sitten, ja sitten nyt ehkä alkaa porukka enemmän heräämään siihen, että hei, että olisiko se luonnonmukainen kuitenkin parempi. Ja nyt jos siellä tavallaan ollaan sitten siinä kohdassa enemmän vasta, että nyt ihannoidaan sitä länsimaista lääketiedettä ja länsimaista elämäntyyliä, että ehkä sielläkin tulee sitten vielä taas se, kun muistetaan, että no hei, olisiko se kuitenkin se luonnonmukainen parempi. Mutta näetkö sä, että voiko siihen jollain tavalla puuttua vai onko se semmoinen, mikä tavallaan kaikkien kansakuntien täytyy käydä jotenkin läpi, että käydä siellä niin kuin kiiltokuvassa ja sit muistaa se kotiinpaluu, että missä se oikea onni ja turva ja terveys on? Toi on niin merkittävä kysymys ja sitä mä oon tässä niin kuin vuosien mittaan oon pohtinut ja miettinyt sitä, että miten me opitaan ihmisinä ja ihmiskuntana asioita, että kuuluuko siihen sellainen ikään kuin kieppi, mikä meidän täytyy käydä, että me jotenkin niin kuin vaivutaan pois siitä, mikä on luonnollista ja mikä on niin kuin harmoniassa meidän niin kuin todellisen olemuksen ja tämän luomakunnan kanssa ja jotenkin vajotaan jonnekin niin kuin väärille teille tavallaan ja sitten etsitään se tie takaisin kotiin, koska me ollaan niin kuin huomattu se, että hetkinen, että me ollaan ajettu itsemme jotenkin loukkuun ja johonkin sellaiseen totaaliriippuvuuteen semmoisista systeemeistä, mikä ei ole niin kuin ihmiselle tervettä tai ei ole meidän niin kuin sielulle hyväksi. Että kuuluuko se jotenkin siihen oppipolkuun, mitä me täällä käydään. Ja sitten toisaalta myös se, että mikä oikeus meillä on niin kuin esimerkiksi mennä sinne luonnon kansoille ja alkuperäisheimoille sanomaan, että heillä ei saa olla tätä samaa niin kuin tavallaan mukavuutta tai teknologiaa, mitä meillä on, että eihän me tietenkään voida niin kuin sitä sillä lailla rajoittaa, mutta jotenkin se, mikä on noussut itselle on, että miten me voidaan palvella tässä, kun me ollaan nähty jo tavallaan se rahanloukku ja se materialistisen niin kuin elämänkatsomuksen tavallaan se hengen köyhyys, mitä siitä seuraa ja se just se individualismi ja yhteisön katoaminen ja se, että sitten jos ei sulla perhettä, mihin sä tukeudut, niin sit sä tukeudut johonkin tämmöisiin anonyymeihin sieluttomiin systeemiin, niin kuin joku valtio tai joku niin kuin tämmöiset sairaalasysteemit, jossa sitten se oikea hoiva ja läheisyys ja yhteys niin puuttuu ja jotenkin ihmisarvo ja kunnioitus puuttuu täysin, niin että kun me ollaan käyty jo se niin kuin retki läpi, niin ehkä me voidaan olla heidän rinnalla jotenkin niin kuin valottamassa sitä, että hei,
teknologia voi olla tosi hyvä juttu, jos se palvelee teitä tavallaan, että heidän ei tarvitsisi käydä sitä koko jotenkin matkaa sinne jonnekin niin kuin itsensä menettämiseen asti, vaan että me voitaisiin olla jo siinä jotenkin sellaisena heidän tukenaan taas. Ja niin kuin esimerkiksi ihan yksi sellainen simppeli asia, mikä tulee mieleen, on, niin kuin, että millä lailla he voisivat käyttää esimerkiksi teknologiaa siihen, että he saisivat hyviä tämmöisiä kierrätyssysteemeitä sinne viidakkoon, että he oppisivat keräämään heidän vaikka sadevetensä ja juomaan sitä sen sijaan, että nyt he ostaa semmoisia isoja muovitonkkia vettä niin kuin suurilta teollisuusfirmoilta, kun he elää sademetsässä, joka on täynnä vettä. He ei juo sitä vettä. Ajatelkaa, niin kuin mitä paljon rahaa heillä menee ja turhaa energiaa siihen, että he veneellä hakee isot määrät vettä jostakin kaupasta, kun heillä voisi olla systeemi siellä, joka kerää sitä heidän sadevettä ja he saa sen. Että jos me saataisiin jotenkin sitä teknologiaa heidän omavaraisuuttaan tukemaan, niin se olisi mun mielestä todella hienoa, että mä näen sitä kyllä tuolla niin kuin Etelä-Amerikan maissa esimerkiksi, että siellä länsimaalaiset, jotka siellä on, että heillä on myös todella positiivinen vaikutus siihen, että me voidaan olla vähän semmoisena niin kuin, tiedätkö, inspiraationa siihen, että millä lailla he pystyvät navigoimaan tätä modernia maailmaa sen teknologian kanssa ilman, että he tulee jotenkin siitä riippuvaiseksi, vaan että se teknologia voi palvella heitä. Eli heillä voisi olla se netti siellä, niin kuin, että he pystyvät olemaan yhteydessä ja niin kuin, tavallaan, että se rikastuttaa sitä heidän yhteisönsä elämää ja heidän niin kuin, mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja. Mutta ei niin, että he jotenkin hylkäisivät sen kaiken heidän perimätiedon ja viisauden, mitä taas me länsimaalaiset, me ollaan tosi janoisia, me haetaan sitä heiltä, koska meillä tuntuu, että se on katkennut niin vahvasti se meidän perimätieto. Mutta voisiko tässäkin olla jotenkin sillä lailla semmoinen niin kuin isossa kuvassa tavallaan, että jos me mennään vähän niin kuin eri sykleissä, niin nyt sitten kuitenkin siellä on ihmisiä, jotka haluaa antaa sitä perimätietoansa sitten länsimaalaisille, niin kuin te olette olleet siellä monia vuosia opeissa. Että tavallaan, että vaikka sitten tulisi tämmöistä, niin sitten nyt taas osa länsimaisista, jotka sitten on palannut siihen luonnonmukaiseen tapaan tai löytänyt sen pariin ja joku ehkä ollut aina, niin sitten pääsee niitä oppeja saamaan sieltä, että tavallaan ja sitten voi täällä taas tuoda niitä niille ihmisille, jotka on niistä kiinnostuneita, on halukkaita niihin, niin meneekö se jotenkin semmoisessa, kun ajattelisi jotenkin semmoisessa isossa kuvassa, että tavallaan, että nyt sitten on vaikka sinun kaltaisten ihmistesi aika tuoda sitä tietoa sitten tänne, että jos se siellä vähän jää nuoremmilta pois, niin osalta varmaan sielläkin osa pysyy kuitenkin vielä siinä alkuperäiskulttuurissaan, mutta sitten tavallaan, tämä on mun päässä tosi selkeä, mutta ulosanti on tosi heikko, niin, että se tavallaan isossa kuvassa se tieto nyt levittyykin eri kautta, ja nyt se tulee tänne länsimaihin sitten tällaisten teidän kaltaisten parantajien toimesta muun muassa. Ja ei välttämättä kaikki edes tee sitä työksensä tai ammattina niin kuin te teette, mutta sitten myös yksittäisiä ihmisiä, että he on avannut myös sen oman viisautensa länsimaalaisille, niin siinäkin on varmaan juttunsa, että he ei pidä siitä vain nyt itsellään kiinni, että onko sielläkin ymmärretty se, että tavallaan sitä pitää nyt niin kuin jakaa muillekin kuin omalle heimolle. Saatko kiinni, kun on vähän sekava selitys? Kyllä, siis todellakin, se on juuri noin. Eli viisaimmat siellä ymmärtää sen, että nyt ollaan semmoisessa tilanteessa niin kuin ihan kautta maailman, että me voidaan niin kuin säilyttää tämä perimätieto, niin sitä täytyy jakaa heille, ketkä on valmis ottamaan sen vastaan, riippumatta siitä heidän etnisyydestään. Että jotkuthan tietysti siellä näkee sen, että siellä on vielä semmoista niin kuin, tietyissä ympäristöissä voi aistia sellaisen vähän niin kuin, epäluottamuksen länsimaalaista kohtaan. Et siellä on semmoisia termejä, esimerkiksi niin kuin pishtako on yksi semmoinen heimosana, jota käytetään, että valkoinen vampyyri. Eli heillä on vielä muistossa se, että kuinka länsimaalaiset on tullut sinne aikoinaan ja alkanut imemään sieltä viidakosta justiin sitä kumia sieltä kumipuista ja öljyä, ja se on niin kuin otettu riistämällä ja raiskaamalla sitä heidän metsää
ja on käytetty, orjuutettu heidän kansoja ja tietysti siellä on ollut ihan siis kansanmurhia ja kaikkea. Että se on ihan hirvittävä se niin kuin traumahistoria, mikä siellä on, mihinkä niin kuin länsimaalaiset on heidät saattaneet, niin se, että he voi uudelleen luottaa niin kuin meikäläisiin, vaikka ei tietysti suomalaiset ole ollut siellä koskaan. Ja se on semmoinen yksi, mikä aina yhdistää, kun mä keskustelen heidän kanssaan, että no me ollaan lähempänä teitä siitä, että mitä on tapahtunut, kuin että me ei olla oltu niin kuin vallottaja kansa koskaan. Niin silloin se on helpompi tavallaan löytää se yhteys, mutta joka tapauksessa ihan vaan se, että sulla on vaalea iho, niin joillekin se on semmoinen niin kuin suuri kynnys, että voiko tähän ihmiseen luottaa, koska he näkee sen, että ja se on sillä se on niin ristiriitaista, koska toisaalta heillä on tuo tavallaan epäilys ja muisto siitä, niin kuin mitä täällä on tapahtunut, mutta samaan aikaan he ihannoi sitä materialistista kulttuuria ja ehkä siinä on jotain semmoista niin kuin alemmuuskompleksia myös, minkä kautta he haluaa jotenkin löytää itsensä samanarvoisena ja sen takia sitten tulee tämmöinen teknologiakehitys ja muu eri lailla siihen, mutta sitten on ne, jotka tunnistaa sen, että okei, me ollaan loppujen lopuksi kaikki siskoja ja veljiä, me ollaan samaa ihmisperhettä, ja että tämä ymmärrys luonnon parantavasta voimasta ja siitä, miten tämä voi olla meille, meidän todellinen siis koti ja voimavara, niin se on niin suurta, se on suurempaa kuin mikään etnisyys tai mikään, tiedätkö, rotu, että tätä täytyy varjella. Ja sen takia osa heistä kyllä ihan oikeasti niin kuin jakaa tätä tietoutta eteenpäin. Ja sitten meillä, niin kuin sanoit, niin meillä länsimaissa on sitten mahdollisuus niin kuin heidän esimerkkinsä kautta, mikä on vielä siellä elossa, niin meidän on mahdollista alkaa elvyttämään taas sitä meidän omaa kulttuuria. Ja niinhän se just on, että niin kuin munkin tehtävä täällä ei ole Suomessa jotenkin koittaa tuoda jotain amazonilaista kulttuuria tänne, vaan sen heidän elävän perinteensä kautta olla osana niin kuin elvyttämässä sitä, mikä on todellista suomalaista tai pohjoismaalaista niin kuin alkuperäiskulttuuria. Ja se, mitä se on, niin se on vaan sitä, että me niin kuin saadaan se todellinen yhteys luontoon ja me löydetään metsästä meidän turvapaikka ja meidän apteekki ja meidän niin kuin luovuuden lähde ja se, että me ymmärretään se, että me ollaan osa sitä metsää. Niinpä. Niin, että se on ihmeellinen, miten se niin kuin sykli, että jos me vaan sallitaan se ja me niin kuin tunnistetaan se, että tämä on arvokasta tämä tieto, eikä me jotenkin niin kuin väheksytä sitä tai olla niin jotenkin sokeita tässä teknologiakehityksessä, että me ei enää kuunnella sitä meidän niin kuin omaa sielunmuistia, niin koska silloin on vaarassa, että se katoaa niin kuin ihmiskunnasta. Mutta se on aika selkeä, että monella on nyt tässä ajassa sellainen kutsu takaisin juurille, takaisin kotiin. Ja senhän takia meillä on myös kotiinpaluuheimo. No niinpä. Nyt kun te olette siellä ollut Amazonin opeissa ja Andien opeissa, voiko sanoa sillä lailla, vai puhunko väärillä termeillä, ja sieltä on tullut nimenomaan tätä teidän parantamisen taidetta, mitä kautta te autatte ihmisiä. Minä puhun nyt teistä, koska ajattelen sinut ja miehesi jotenkin semmoisena yhtenäisenä kompona, vaikka yksilöitä olette, mutta jotenkin näen teidät yhdessä. Niin onko tullut sitten sellaista, pikkasen ehkä tiedonkin, että on myös alkanut se, mitä Suomen luonto tarjoaa, niin onko se sitä alkanut tulla siihen teidän parantamisen taiteeseen mukaan? On kyllä. Ihan siis ensimmäinen on se suomen kieli. Et siinä vaiheessa, kun mä oivalsin, että suomen kieli on heimokieli ja todella puhdas alkuperäiskieli. Toki nykyversio Suomesta on hieman eri, mutta meillä on vielä niin paljon meidän kielessä jäljellä sitä alkuperäistä kielen voimaa ja sellaista niin kuin pohjoisen sielua, niin se oli tosi selvää, miten hienosti se soveltuu niin kuin shamanistiseen laulamiseen. Eli mehän opeteltiin ensin niin kuin Shipibo-heimokieltä ja ollaan laulettu Shipibo-kielellä, edelleenkin lauletaan. Ja sitten sen jälkeen Quechuan kieli, joka taas tulee sieltä Andeilta, joka on myös hyvin rikas, puhdas kieli. Mutta sitten enemmän ja enemmän mulle on alkanut syntymään niitä lauluja silleen ihan niin kuin Suomen runonlaulannan perinteisen mukaisesti suomalaisia lauluja. Niin se on ollut huikea jo ihan pelkästään se ja sitten oppia se, että vautsi, Suomessa tosiaan on samalla lailla saatu näitä lauluja Kanervalta ja Kuuselta ja Koivulta ja
Ja että se on ollut sellainen perinne täälläkin, se juuri sama perinne, mitä me ollaan opiskeltu siellä sademetsässä. Ja että pikkuhiljaa alkaa tulla ne Suomen kasvit ja Suomen puut myös tutuksi. Ja tämä Suomen metsän niin kuin todella rikas anti. Niin se on huikeaa. Ja meillä on tietysti unelma myös heimossa, että saataisiin sellainen todella niin kuin arkinen suhde lääkeyrtteihin. Että meillä voisi olla ihan jokaisella perheellä siellä sellainen peruslääkepakki, että sä tiedät, mihin käytetään piharatamoa ja mesiangervoa ja ihan semmoiset perushoitoyrtit. Koska sitähän se on ollut. Meidän varmaan kaikkien mummit ja ukit on vielä, ja papat on vielä tiennyt sen, mutta se on niin kuin samalla lailla kuin siellä viidakossa, niin nuoremmassa sukupolvessa se on niin kuin jotenkin kadonnut toi tieto. Mutta sitä nyt tässä elvytetään. Ja otetaanko ihan semmoinen pikkuhyppäys siihen taakke, että jos kaikille ei ole ihan tuttu, että kun puhuttiin, että suomen kieli ja runo, laulanta ja näin, niin että mikä se on se nämä parantavat rukouslaulut, puhutaanko sillä nimellä Suomessa, että ehkä semmoinen pieni avaus, että jos on semmoisia ihmisiä, että ehkä kasvilääkkeet voi vielä, että vähän saa kiinni mitä ne on, mutta sitten se, että miten se liittyy siihen, että siinä on myös tämä runolaulanta ja Joo, se laulu on se sielun kieli ja niin kuin luojan kieli, että sillä tavalla sitten ne kasvilääkkeet ihan voi olla tavallisia yrttejä, mitä otetaan, niin niille niin kuin se yhteysvaikutus sen kasvin parantavasta vaikutuksesta ja sitten niistä lauluista on se, joka saa sen vaikutuksen eri lailla eloon. Eli näissä perinteisissä amazonilaisissa hoidoissa niin aina lauletaan ihmisille. Et oli se vaiva mikä tahansa, oli siellä fyysinen vaiva tai enemmän henkinen vaiva, niin siihen aina kuuluu laulut. Et vähän sama kuin meillä ajatellaan, että meillä on joku ultraääni tai joku röntgenkuva, niin siellä on se laulu. Et se on niin keskeinen osa sitä itse niin kuin hoitoa. Ja sen laulun avulla sitten inspiroidaan sitä ihmistä itseään niin kuin löytämään se oma sisäinen parantava voima. Ja se laulu on sellainen tosiaan, että se voi eri lailla niin kuin ohjata sitten siinä hetkessä ihmistä vaikka rentoutumaan tai niin kuin ymmärtämään vähän sitä omaa tilannetta paremmin, se voi lohduttaa. Siinä on erilaisia vaikutuksia sitten, ja ne laulut tulee sille parantajalle tai shamaanille niin niiltä kasveilta. Eli ne ei ole semmoisia, että ne opetellaan, joku opettaa sulle nämä laulut ja siihen on valmiit sanat, vaan niin kun ne laulut on ainutlaatuisia, jokaisella parantajalla on ne omat laulut, ja sitten ne on myös ainutlaatuisia sille hoidettavalle. Et sitten jos hänellä on vaikka migreenivaiva, niin hänelle lauletaan migreeneistä. Tai sitten jos hänellä on masennus, niin ne laulut liittyy siihen masennukseen. Et se on tosi tämmöinen todella mielenkiintoinen niin kun, laulavan parantamisen perinne. Se on keskeinen osa sitä, että ja myös se tavallaan just se yksilökohtaisuus siinä, että se ei ole semmoinen niin käypähoitosuositus, että jos jollain on migreeni, niin sille lauletaan näin, vaan että se on nimenomaan on niin kuin hyvin henkilökohtainen, eikä ajatella, että miten ehkä sitten täällä meidän puolella ajatellaan, että no tuolla on tuommoinen diagnoosi, sitä hoidetaan näin, vaan että se on paljon kokonaisvaltaisempi ja sellainen henkilökohtaisempi hoitamisen tapa. Kyllä. Ja näin siellä alkuperäisheimossa se on aina tunnistettu, että ihminen on psykofyysis, sosiaalinen, henkinen olento ja meillä nämä kaikki, niin kuin, miten sanotaan, niin kuin, syvyydet tai niin kuin, taajuudet liittyy toisiinsa, että niitä ei voi mitenkään eritellä. Että jos sulla on fyysinen vaiva, niin totta kai se tulee vaikuttaa myös sun mielialaan, se tulee vaikuttamaan sun jaksamiseen, sun energiatasoihin. Ja samoin taas, jos sulla on masennusta tai ahdistusta, niin se tulee vaikuttaa sun hermostoon ja sitä kautta se tulee vaikuttaa sun koko kehon toimintoihin, ruoansulatukseen. Että aina ihmistä hoidetaan niin kuin kokonaisuutena. Ja se on sieltä... Ja sanopa. Niin, että se on semmoinen, mikä myös meillä alkaa olla enemmän myös täällä länsimaissa se ymmärrys. Ja jopa ihan niin kuin koululääketieteessäkin aletaan näkemään, että okei, ehkä sillä tunnekeholla on myös ihan niin kuin fyysinen ilmentymänsä ja voidaan katsoa lymfakiertoa ja just ruoansulatusta ja voidaan katsoa hermoston vointia ja että okei, niillä on oikeasti yhteys. Se ei ole enää mitään semmoista
niin kuin jotain kummallista huuhaa puhetta, vaan sitä Mm. aletaan tunnistamaan jo, että kyllä se näin vaan on, että me ollaan kokonaisvaltaisia olentoja ja totta kai sitten se meidän hoitokin pitäisi olla kokonaisvaltaista. Mm. Mutta myös se, että meidän yhteiskunnassa, jos me ajatellaan, että mikä on hyvinvointiyhteiskunta tai jos Suomi on nyt taas valittu maailman onnellisimmaksi kansaksi, niin mitkä ne on ne parametrit, mitä siinä käytetään tätä asiaa arvioimaan. Et se ei voi pelkästään olla se joku teknologinen kehitys ja joku taloudellinen taso, vaan siihen täytyy ottaa mukaan myös se ihmisen sosiaalinen terveys ja henkinen hyvinvointi ja yhteisön vahvuus, lujuus, kuinka paljon me tunnetaan meidän naapureita ja meidän niin kuin paikallisen yhteyden, jos tulee kriisitilanne, miten me voidaan tukeutua toisiimme. Et se on se, mikä on edelleen tosi vahva tuolla Perussa ja Guatemalassa, missä nyt just viimeksi oltiin. Et sen näkee kyllä, että vaikka sinne tulee tätä länsimaalaista vaikutusta, niin he on silti tosi vahva yhteisö. Et se on ehkä yksi sellainen osa, mitä meidän on tosi tärkeä miettiä tänä aikana, että kehen me turvaudutaan, jos tulee joku suurempi tarve tai kriisi. Tunnetaanko me meidän naapurit? Onko meillä niin kuin jonkinlainen yhteys siihen ympäristöön, missä me oikeasti asutaan? Ja olisi taaskin ollut ehkä tähän loppupuolelle sitten mun kysymys, johon sä vähän vastasitkin, mutta voit vastata vielä lisää, jos haluat, että tavallaan se, että no, tähän yhteisöllisyyteen liittyen, mitä kotiinpaluuheimokin on, yhteisö, niin se, että mitä me voidaan, että siellä on nyt murrosta tapahtumassa ja se voi huolettaa ja ehkä se on jossain isommassa suunnitelmassa, miksi näin tapahtuu ja kaikki, mutta se, että mitä me voidaan kuitenkin, mitä oppeja me edelleen voidaan ammentaa sieltä alkuperäiskansoilta ja luonnonkansoilta, niin haluaisitko vielä sellaisen lopetuksen tähän saada, Asa? No, se on itse asiassa tosi paljon edelleen, mitä me voidaan sieltä oppia, mutta yksi ehkä tärkeimmistä on se, että elää luonnon kanssa harmoniassa ja se, mitä se oikeasti tarkoittaa, niin ihan siis vuoden ajojen rytmit ja syklit, se, että me ei eletä jotenkin luontoa vastaan, vaan me ymmärretään ne, niin kuin miten eri niin kuin luonnon voimat toimii missäkin niin kuin vuoden ajassa ja mitä se tarkoittaa meidän niin kuin ihmisen terveyden tasolla, meidän ihan niin kuin jossain puutarhanhoidossa ja viljelyksissä, meidän terveydenhuollossa, miten eri kuun vaiheet vaikuttaa. Tämä on ollut tosi mielenkiintoista huomata, että miten siellä edelleen tiedetään, että joo, nyt on se aika tätä kuun niin kuin kiertoa tuolla taivaalla, että kannattaa istuttaa hedelmäpuita ja nyt on se aika, kun kannattaa vaihtaa mullat. Ja, että jotenkin sellainen niin kuin perusymmärrys siitä, että me ollaan tosiaan osa tätä luontoa, ettei eristettäisi itteemme jotenkin semmoiseksi niin kuin eläintarha-olioksi, joka vaan elää sitä jotain omaa mikrokosmostaan, vaan että me ollaan tosiaan yhteydessä koko tähän luontoon ja kaikkeen elävään. Ja jotenkin se elämän rytmittäminen, oman elämän tahdin rytmittäminen myös sen mukaan, että milloin on niin kuin se suotuisa aika tehdä eri asioita, niin se on yksi tosi iso juttu. Ja sitten tosiaan se inhimillinen yhteys toisiimme ja luottamuksen rakentaminen niin kuin perheenjäsenten välillä ja naapurustoissa ja sellainen niin kuin yhteyden luominen, kommunikaatio, tervehtiminen. Se kaikki on niin kuin, mitä me voidaan lähteä enemmän viljelemään täällä. Ja sitähän tässä just heimossa paljonkin keskiössä ja just se semmoinen, että tehdään yhdessä ja pyyteettömästi autetaan toisia, että se ei ole semmoinen, että jos mä nyt tuun tekemään sulle talkoita, niin sitten sä kyllä tuut ensi kesänä tekemään mulle talkoita tai sillä lailla, että se ei ole semmoinen niin kuin teko teosta vaan että se on nimenomaan perustuu siihen, että no nyt toi tarvii apua ja nyt tämä tarvii ehkä apua ja siitä ei tarvitse tulla semmoista, mikä meillä on ehkä sellainen niin kuin kiitollisuuden velka-ajatus, että en minä nyt voi ottaa vastaan tuolta apua, että sitten minun pitää se korvata jollain tavalla. Että eihän se ole sitä, vaan just sitä semmoista niin jotenkin antamisen ja vastaanottamisen kaunista rytmiä. Ja se jotenkin on itselle semmoinen tosi
tosi ollut myös tärkeä, että oikeasti myös ottaa itse apua vastaan ihmisiltä, eikä vaan sillä lailla, että pitäisi nyt vain yksin pärjätä ja olla siinä omassa poterossa, että kyllä minä tästä selviän, vaan että oikeasti että voi ottaa sitä kannattelua siitä yhteisöltä. Ja kun eri ihmisillä on eri vahvuuksia ja eri taitoja, niin siinähän on ihan valtava potentiaali, että ei kaikkien tarvi osata viljellä maata tai osata lääkekasveilla parantaa ihmisiä tai auttaa heitä parantamaan, vaan että nimenomaan se, että kun siinä yhteisössä on paljon sitä osaamista, niin ihan älytön potentiaali. Kyllä, joo, se yhteisö on voimavara ja se avun vastaanottaminen ja pyytäminen, niin sekin on osa sitä, mikä mahdollistaa, että se yhteisö on vahva ja luja ja niin kuin hereillä ja yhteydessä toisiinsa, että se on just noin, miten sanot, se on upeata se talkoilu ja se vastavuoroisuuden kulttuuri. Joo. Sitä kohti. Tuntuu, että Niin. tämmöiset ajat, mitä nytkin on, että maailman aika on tosi epävarma ja moni ihminen huomaa sen, että okei, hinnat alkaa nousemaan, yhteiskunnassa asiat automatisoituu ja työpaikkoja vähenee, niin me voidaan kääntää se loppujen lopuksi semmoiseksi ponnahduslaudaksi, joka auttaa meitä siirtymään sellaiseen niin kuin enemmän just yhteisökeskeiseen ja luonnolliseen elämään. Että meidän ei tarvitse niin kuin olla tämän ajan uhreja, vaan me voidaan voimaantua siitä ja käyttää sitä myös niin kuin suurena inspiraation lähteenä. Niinpä. Ja ehkä just se semmoinen, että tehdään asioita tavallaan sen yhteisön hyväksi eikä oman edun takia. Et silloin kaikki hyötyy niistä ja sehän ei se tarkoita sitä, että se on nyt vaan niin kuin joku isompi yhteisö, vaan ihan vaan siis vaikka siinä omassa lähipiirissä tai missä ikinä että tavallaan, että se, että tehdään sitä asioita sen hyväksi, että kaikilla olisi hyvä olla, eikä siksi, että minulla on mahdollisimman hyvä olla, mikä ehkä niin kuin herkästi sitten on tullut täällä sellainen niin kuin oman edun tavoittelumalli, ja se on ehkä niin, mutta joo. Kyllä. Yhdessä. Yhdessä, kyllä. Se on se tämän ajan kutsu meille kaikille, löytää takaisin siihen yhteyteen. Ja mikä onkaan ihanampi tunne kuin yhteenkuuluvuus. Mä uskon, että me kaikki kaivataan sitä. Ja se on mahdollista, jos vaan avaa oman sydämensä tosiaan ihmisille tässä elämässä ja voi alkaa luomaan omaa yhteisöä myös siellä omassa naapurustossa ja perustaa just erilaisia vaikka puutarhajuhlat ja talkoot ja vaikka pihakirppis. Ja se on oikeasti niin ihanaa ja mukavaa, kun pääsee sellaiseen paikalliskulttuuriin ja sellaiseen talkookulttuuriin, niin siihen kyllä kannustan kaikkia. Ja sitä me tehdään paljon heimossa. Eli tervetuloa mukaan myös kotiinpaluuheimoon, jos tämmöinen niin kuin ajatusmaailma kutsuu, että paluu takaisin juurille ja luonnolliseen elämään ja yhteisöllisyyteen, niin se on meidän missio tässä yhdistyksessä. Siinä on aika koreat lopetussanat varmaankin tälle lähetykselle. Ihanaa, että tulit kertomaan ja jakamaan ajatuksia ja kaikesta niin kuin sellaisesta pienestä epävarmuudesta ja huolesta huolimatta, niin onko meillä kuitenkin ihan luottavainen katse tulevaan? Kyllä, joo, todellakin. Joo, kyllä se näin on, että niinhän sanotaan, että kovat ajat kasvattaa vahvoja ihmisiä, että ehkä tämä on jollain lailla tarpeen, että me löydetään taas se oma niin kuin elämän prioriteetit eri lailla ja sitten se oma missio myös, että millä lailla mä voin palvella. Niin yleensä se niin kuin kriisi voi olla semmoinen, mikä sitten näyttää sen, että mikä on mun lahja, mikä on mun tehtävä, mikä on mun paikka. Ja jokaisella on lahjakkuutta ja semmoista jotain erityistä, mitä he voi antaa. Jokainen loistakoon omaa valoansa. Kyllä, just näin. Onko näihin tunnelmiin? Kiitos kaikille, jotka on mukana ollut ja katsotaan mitä ensi kerralla.